kykkeviä tai muita terästejä, mutta no joo. Kieltä vasta. Kyllä, että olet paljon käden siitä, niin ei vaan. Vai ei? Tämä harjoitus ei haittaa, mutta seuraava paikka. Joku, että se aukee sitten. Joo, joo. Ja sitten jäädään venaan kylmästi, että kun rehpät ja refleksinomaisena tulee, on se laji kuin laji, niin kepelä lähtee kumminkin ottaa, vaikka tietää, että se kaveri tulee. Hyvä, kun on johonkin rauhaksi. Ammu! Ei oo paljon menetetty. Mä oon myyty mies.